Moi, olen Marianne Saari ja olen todella onnekas, kun olen tämmöisen aivan ihanan tiimin. Ja he ovat uskoneet minun nyt artistina niin paljon, että kutsuvat minut tänne Italiaan, Sisiliaan, Pachinoon tekemään omaa musiikkialbumiani omilla biiseillä, jotka on tehty ihan minua varten. Ja sitten siinä samalla kun teimme albumia, niin tuli semmoinen miele, että voi, että olisi tosi hienoa yhdistää kaksi maata yhteen, Suomi ja Italia. Ja niinpä sitten ajattelimme laittaa tämmöisen biisin kuin Flying to You tähän UMK-kilpailuun mukaan. Ja nyt voisin esitellä tämän ihanan tiimini tosin englanniksi. So. Moi! Minä olen Salvatore Lucchesi. I'm the producer and songwriter of Marianne, and I'm very proud to be in competition with her. Hello, I'm Giusilla Metta. I'm the makeup artist. And I'm Domenico Lupo. I'm the cameraman, the art director, and this is Gianni Cicciarella, my video assistant. Okay, so toivottavasti tykkäätte biisistä. Ja tosiaan me tehtiin tää musiikkivideo päivässä, että näytettiin ihan, että mitä me nyt täällä aivan ihanissa maisemissa ja tunnelmissa voimme teille tarjota sitten sinne Suomeen. Ja ei muuta kuin enjoy! Nähdään toivottavasti!